Yeah!
Rauha vaan! Varu! Hyvä! Etene! Aina voima, hei! Hyvä, Vili! Loistava, Vili! Hyvä etu!
poi lì. Thank you.
Heikki on! Heikki on! Vai nyt esitti sää! Näette kressona, jos te jo paneetti. Hyvä Anssi, hyvin tarjottu.
Lähe mitä, Mika! Sinne. Auta itse! Jari eteen! Anna tänne vaan!
Munatorjunta. Painet, painet! Siitä ylös! Hop!
kun koko aika päin vittuu noin. Rauha Janne. Peli haltuu. Jari! Katka! Mardos, come here. Jari, sun takaa!
Siit ylös. Siinä on Antti, hyvä. Viis neljä pelattu. Hyvä Torsti! Lopetaan!
Hey!